tästä semmoinen 230 metriä jokaista juttua tehdään sillä tavalla systeemillä, että tullaan molempiin suuntiin. Saadaan nopeasti lämpö päälle. Täällä nyt on niin lämmin, että ei tarvitse enää hölkätä. Sen takia voidaan tehdä tässä tälleen vähän joustavammin. Aloitetaan tälleen sivuttaa sypäkkäyden. Hyvin päkiöillä, kun pystytään nyt kävellä. Tässä ei ole kiire mihinkään. Mennään sen aikaa, että alkaa vähän polttelemaan tuolla pohjalla. Yritetään niin korkealle kurottaa vielä. Taaksepäin mennään sitten kannalla. Kävellään kantapäin. Väkiä ei saa koskee ollenkaan maa. Koska tänään on pituushyppyä ja kuulantöitä ja molemmissa tarvii vähän ponnua, niin voidaan tehdä vähän ponnistuksia tässä seuraavaksi. Tää on tämmönen rytmikäs tämmönen pikkuvuorohyppely. Thank you.